yksi ehkä parhaista tavoista parantaa RC-autokestävyyttä on tällainen Dusty Motorsin suojapussi. Se tulee tänne rungon ympärille ja suojaa, ettei sinne rungon sisään mene kivi, vettä, pöly, likaa, vaikka mitä. Ja sen asentaminenhan on hyvin helppo homma. Mä näytän sen nytten. Tässä tulee paketissa mukana tällainen tarra. Pussi. Sitten tulee tällaiset iskarisuojat. Ne ei ole niin tärkeitä, mutta voi leikata sopivan pituiseksi ja käyttää, jos haluaa. Mutta asennus hyvin helppo. Joka autossa ne on vähän erilaisia, mutta katsotaan tästä sopiva pituus. Tässä nyt on suurin piirtein tosta ehkä. No. Leikataan se. Katsotaan, että siitä tuli hyvä. Tuli. Sitten vaan tarranauha kiinni. Koitetaan saada se tästä ihan alusta asti. Ja tonne ihan loppuun asti. Noin. Sitten sama toiselle puolelle. Se on suurin piirtein tohon. Ja sitten asennetaan sekin. Noin. Vähän turhan pitkä, otetaan ihan pikkasen pois. Noin. Siinä. Se on käytännössä siinä. Sitten tää pussi tulee käytännössä niinku näin. Ja tosta sitten kiristetään noin. Noin. Ja. Noin. Ja nyt sulla on tää koko keskirunko täällä suojattu. Vesi ei pääse läpi, kivet ei pääse. Roskat, pölyt, muut helpottaa putsaamista, helpottaa, että kivet ei pääse väärin paikkoihin. Akun voi silti vaihtaa tosta ihan vetskarin kautta. Tai sitten voi vaihtaa silleen, että avaa sen tosta vaan tällä velkolla, niin